Mä olen Joonas Kosonen, myyntijohtaja Tuusulasta ja sivutoiminen muusikko. Me haluttiin uusia meidän keittiö sen takia, että me saadaan meidän uuteen kotiin semmoinen ilme, mikä olisi enemmän niin kuin meidän näköinen. Me valittiin Elega sillä perusteella, mitä me nähtiin heidän sosiaalisen median mainoksissa. Tosi positiivinen yleiskuva ja nopea helppo remontti. Keittiö merkitsee mulle kodin sydäntä ja semmoista paikkaa, missä me voidaan kaikki kokoontua perheen kanssa yhdessä. Meidän keittiön arki on melko hektistä. Me tehdään tosi paljon ruokaa, minä ja vaimo, kummatkin, jatkuvassa käytössä. Me haluttiin, että meidän uudessa keittiössä on tehokkaammat säilytysratkaisut ja niin, että semmoinen yleisesti toiminnallisuus olisi parempi. Suunnittelu oli tosi vaivatonta, kesti muutaman tunnin ainoastaan ja me lopputuloksena nähtiin jo heti se, että miltä meidän tuleva keittiö tulee näyttämään. Lempijutut meidän uudessa keittiössä on oikeastaan se kaikki kiteytyy tuohon aamiaiskaapiin. Se oli semmoinen juttu, mitä me haluttiin ehdottomasti uuteen keittiöön ja se on hieno. Uudistus sujui tosi vikkelästi ja kaikki oikeastaan tapahtui siinä saman päivän aikana, jota me ei voitu uskoa aluksi. Elikkä tosi nopeasti ja helposti. Lopputulos on just semmoinen, mitä me paperille kirjattiin siitä, että mitä me halutaan, että meidän uusi keittiö pitää sisällä.